Se on morjesta ja tervetuloa takaisin tälle kanavalle, joka on se ykköspaikka, josta löytyy hyvät ja ajankohtaiset tiedot liittyen myyntiin ja asiakastyöhön. Mutta ei kuitenkaan tällä kertaa, koska tällä kertaa tämä on vähän erityyppinen video. Eli käydään läpi vähän tämmöistä niin kuin esimiestyötä, mutta se ei ole itse asiassa sillä tavalla, kun sä voisit luulla niin kuin esimiestyö, että nyt niin kuin mietittäisi vaikka sitä, että mitä pomo haluaa ja minkälaisia ihmisiä halutaan rekrytoida tai sen semmoista. Tämä on vähän niin kuin hauskempi kulma tähän asiaan. Eli nyt kun mä oon huomannut semmoisen asian eri yrityksissä, että sanaa esimies ei saisi niin kuin enää käyttää, koska se on nyt liian stereotyyppinen miessukupuolta kohta ja tämä nyt on tasa-arvon muotia ja niin päin pois. Mutta joka tapauksessa niin käydään tämä juttu nyt tästä niin kuin sit läpi. Eli nyt kun puhutaan niin kuin sanasta esimies, niin pitäisi keksiä sit sille joku toinen sana, mikä olisi niin kuin yhtä hyvä. Ja mä oon nyt listannut tuohon niin kuin muutaman, niin otetaan ne asiat nyt sitten niin kuin haltuun. Eli ensimmäinen olisi sitten niin kuin esihenkilö. No mun mielestä se nyt ei kuulosta, niin kuin, se ei kuulosta ainakaan yhtään niin kuin muodolliselta, että se on vain kuin henkilö, joka on niin kuin esihenkilö. Ei. Toinen on sitten tietenkin sillä tavalla, että lähiesimies tai lähiesinainen. Mutta se on taas sillä tavalla, että siinä on niin kuin kolme sanaa. Siinä on lähiesimies tai lähiesinainen. Niin se on liian pitkä. No sitten on tietenkin vaikka esinainen, sitten tietenkin puhutellaan niin kuin, naisesta, jolla on esimiesvaltaa, tai esinainen valtaa, tai sitten jos puhutaan esimiehestä, jolla on niin kuin esimiesvaltaa, mutta sitten täytyy taas liikaa kiinnittää huomiota siihen, niin kuin, että miten se niin kuin sit sanoo, että sekään ei nyt niin kuin ihan hyvä, mutta aika lähellä ollaan, sanotaan 2/3. Sitten on esipersoona, mutta mun mielestä se ehkä kuulostaa sit vähän niin kuin liian tämmöiset näytelmän draamalta, jos on tätä tragediaa tai jotain sen semmoista. Et sekään nyt ei mun mielestä ole hyvä. No sitten on niinku esi-ihminen, mutta sitten mun mielestä sekin taas kuulostaa sit niinku jotenkin esihistorialliselta, että oli esi-ihminen. Tai kysy tuolta esi-ihmiseltä, niin ei se niinku kuulosta luontevalta. Tietäisikö toi esi-ihminen, että miten tämä myyntiprosessi nyt pitäisi niinku mennä, tai voisiko niinku tolle asiakkaalle sanoa näin tai näin. Niin ei se kuulosta niinku järkevältä, eli ei sitä. No sitten on esiyksilö. No yksilöitähän me kaikki ollaan, mutta se pitäisi olla joku semmoinen sana, että se vähän niinku erottaa jyvät akanoista niin sanotusti. Eli ei sitäkään, ei 1/5. No sitten on vaikka esi-ihmishahmo. No mun mielestä se on taas vähän keinotekoinen, eikä mun mielestä se ei kuulostaisi niinku yhtään järkevältä. Et kysy hei esimies-ihmishahmolta vähän neuvoja tässä myynnissä. Ja muutenkin kuulostaa ehkä vähän liian tieteelliseltä. No sitten on esiheppu, mutta siitä taas tulee ehkä niinku liikaa niinku mies, ja toiseksi se ei ole kovin muodollinen, se on vähän tämmöinen niinku rento. Hei, kysy esihepulta. sitten on niinku esiolio, on kans yksi, mutta en mä tiedä sitten, niinku, että esiolio, se kuulostaa siis niinku sit siltä, että me ei ollakaan niinku enää sitten niinku ravintoketjun huipulla. Et ne on niinku ne, jotka on niinku meistä seuraava ravintoketjun huipulla, niin ne ajattelee sit meitä esiolioina. Ei siis sitä. Joten mä sanoin, että mun ratkaisu on tiimin vetäjä. Tai sitten, jos haluat käyttää finglishia, niin manageri. Näin. Miten Mikko Tuomi, a.k.a. myyntisuurvisiiri, voisi auttaa sinua myynnissä ja asiakastyössä? 4 eri tavalla. Tapa 1 on se, että tilaat tämä kanava. Tapa 2 on se, että laita myös ilmoitukset päälle niin, että missaa näitä videoita. 3. Kun sä katot näitä videoita, niin tee myös samalla muistiinpanoja, niin sä opit paremmin ja sun tehokkuutesi kasvaa. 4. Jos sä oot ajautunut nyt jotenkin umpikujaan sun myynnissä, sinulla on joko tulipalokiire, joka liittyy myyntiin tai asiakastyöhön, sä et ole tarpeeksi verbaali tai jotain muuta vastaavaa. Ota muuhun yhteyttä sähköpostilla, laitan sen tuohon alas
niin järjestetään vaikka Skype tai WhatsApp-videopuhelu, niin laitetaan asiaa eteenpäin.